Oikein mainiota iltapäivää, se on Petteri, morjesta. Tällä kertaa ei ole mikään ihan sellainen tavallinen daily vlogi, mitä mä teen, vaan tällä kerralla mulla on oikeasti aihe, mistä mä aion puhua. Ja tää aihe on semmonen, mikä koskettaa mua varsinkin aina tällainen kesäsin, ja se aihe on unettomuus. Nyt esimerkiksi viimeiset pari yötä on mennyt sillä, että mä en ole käytännössä saanut nukuttua ollenkaan silloin yöaikaan. Ja tämähän on monia syitä, mä palaan näihin syihin pikkusen myöhemmin, mutta jos mennään aluksi vähän historiaa, että miten tämä mun nukkuminen on ollut, niin mä oon ollut aina tosi huono nukkuun. Ja mä oon ollut aina varsinkin tosi huono nukahtaan. Että mä muistan esimerkiksi tämmöisiä tapauksia, kun mä harrastin vielä uintia kovallakin tasolla, niin kun mä osallistuin kilpailuihin, mentiin sitten hotelliin yöksi, niin mulla oli aina niinku tietty semmonen jännitys siitä, että saanko mä nukuttua tarpeeksi ajoissa. Ja se on ollut aina läsnä, se on ollut joskus enemmän, joskus vähemmän, mutta niin kauan kuin mä muistan, niin mä oon ollut huono nukkuun. Ja silloin kun mä aloitin opiskelut, niin ei ollut ollenkaan silloin opiskelujen alkuvaiheena epätavallista, että mä olisin valvonut aina jonkun yön välistä kokonaan. Ja sitten tavallaan, että viikosta jäi tavallaan yksi yö nukkumatta kokonaan. Mutta se on aika raskasta. Kaikki tietää sen, että väsyneenä on aika hankala toimia. Niin jossain viime yliopiston loppuvaiheella mä sitten hommasin itselleni lääkkeet. Että mä rupesin syömään melatoniinia, joka nyt varsinaisesti ei ole lääke. Ja sit mä sain vielä erikseen nukahtamislääkkeet, jotka siis ei ole tarkoitettu tämmöiseen, että niitä käytettäisiin joka päivä ja tällä. Ja enkä mä oon niitä nytkään käyttänyt joka päivä tämän, mitä nyt siitä on ollut monta vuotta. Mut kuitenkin ne on ollut mulla aina backupina siellä, että jos mä en saa unta, niin mä voin ottaa sitten nukahtamislääkkeen. No, nyt varsinkin tällainen kesäaikaan, niin siihen, että miksei saa illalla unta, niin siihen on oikeasti tosi monta syytä. Ja ehkä suurimmat syyt on ensinnäkin tää valoisuus. Että mä en tiedä, onko muilla se, mutta mulla se on ainakin se, että kun rupeaa valoisuus niin kun lisääntyy, niin ei niin kuin oikeasti enää niin kuin, ei niin kuin enää nukuta. Tavallaan se yö on niin kuin ohitte. Sitten toinen syy on se, että on aika kuuma. Ja nämä on kaksi semmoista syytä, mihin mekin ehkä voitaisiin vaikuttaa niin kuin täällä meidän kotona, mutta ei ole jostain syystä vielä saatu aikaiseksi vaikuttaa tarpeeksi näihin asioihin. Ja mä tein myös nyt sen päätöksen tässä kesällä, että mä nyt en ota sitä melatoniinia, enkä ota niitä nukahtamislääkkeitä, vaikka en saisi unta, niin se nää yhdistettynä tähän valoisuuteen ja tämmöiseen, kun on kauhean kuuma, niin nää on sitten aiheuttanut tämmöisen, niin kun sanotaan nyt, että tilanne on se, että ei ole oikeasti kahteen viime yöhön tullut juurikaan nukuttua ihan silloin aamulla tunti tai jotain. Ja äsken me oltiin siis tänä aamuna tuolla pankissa käymässä, niin mä käytännössä menin sinne sitten samoilla silmillä ja sen jälkeen sitten menin vähän nukkuun tuossa ja sainkin ihan hyvin unta ja nyt on ihan kohtuullisen virkeä olo. Mutta mulle vaan tuli sellainen fiilis, että mun on pakko tää asia nyt niinku puida tänne videolle. Ja koska tää on kuitenkin aika niinku ressaavaa, kaikki tietää se, että se on perusedellytys, että sä pystyt nukkuun ja sä pystyt syömään ja juomaan. Ja nämä on tämmöisiä elämän niin kuin peruslähtökohtia, missä sun pitää kiinni. Mutta yksi mikä pointti tässä videossa on, niin mä haluaisin niin kuin vähän herättää keskustelua siitä, että mitkä tekijät on sellaisia, mitkä niin kuin edesauttaa niin kuin luonnollisesti sitä nukahtamista ja unessa pysymistä. Et mitä mulle itselle tulee mieleen, mä nyt korostan tässä vaiheessa jo sitä, että mä en todellakaan itse aina näitä noudata, mutta mitkä mä niinku tulee mieleen semmoiset, mitkä niinku voi auttaa sitä, että pystyisi nukkuun paremmin, niin on tietysti se, että sä hommaat ne pimennysverhot ja sä yrität viilentää sen sun makuuhuoneen mahdollisimman hyvin. No sit ihan näitä perussettejä, että sä et ota sitä kännykkää, sä et ota sitä tablettia sinne makuuhuoneeseen, että käytännössä kun sä meet sinne makuuhuoneeseen, niin sä meet vaan nukkumaan. Ja tää on varsinkin meikäläiselle ollut aina se tosi suuri ongelma, niin kuin mä oon puhunut ties kuinka monella videolla, että mä on aikamoinen niin kuin yökyöpeli siinä, että mä räplään jotain laitetta tai no nykyään mä luen hyvin paljon kirjoja, niin se on ollut mulle varsinkin niin kuin ongelma.
Ja sitten toinen, niin kuin mihin mulla ainakin itsellä olisi kauheasti kehitettävä, on semmoinen niin kuin rauhoittumiskyky ja semmoinen niin kuin tietynlainen meditaatio siinä illalla, että sä pääset niin kuin tavallaan siitä päivän rytmistä pois siihen iltaan ja sitten siihen uneen, koska meikäläinenkin on semmoinen ihminen, että mä pyörittelen ihan hirveän paljon päässäni kaikkia asioita. Ja varsinkin illalla, kun sä oot tavallaan sä eka sykit sen päivän kauhean niin kuin intensiivisesti ja illalla sit sä meet sänkyyn ja sit sulla on niin kuin tavallaan aikaa prosessoida niitä asioita. Mä en tällä tarkoita sitä, että mä prosessoisin jotain niin kuin kauheita elämän murheita. Totta kai niitäkin on joskus, mutta siis enemmänkin mulla on niin kuin visioita ja semmoista niin kuin mä esimerkiksi suunnittelen näitä videoita tai mä mietin jotain muuta tämmöistä, niin kuin aika niin kuin aktiivisesti mietin. Mun on ainakin tosi hankala niin kuin sammuttaa mun aivot sille niin kuin tasolle, että mä voisin mennä nukkuun. No, sitten tulee vielä itellä mieleen semmoisia, mitkä edesauttaa, on se, että sä käyt jonkun lenki heittää ehkä 3-4 tuntia, 2-4 tuntia aikaisemmin, kun sä menet nukkuun. Ei mitään hirveitä hikiliikuntaa, mutta semmoinen niin kuin perusulkoilu. Ja mun mielestä se toimii ainakin talvisin tosi hyvin. Ja yksi mikä on se, että sä syöt niin kuin semmoisen hiilihydraattipitoisen aterian siinä pari tuntia ennen nukkumaan menoa. Et nämä onkin tavallaan meikäläisellä ne jutut, mitkä mä tiedän, että auttaa siihen unettomuuteen. Ja näissäkin on mulla kauheasti prosessoitavaa ja tekemistä, että mä saan ne oikeasti siitä teoriasta sinne käytäntöön. Mutta jos sulla itselläsi nyt siellä on jotain hyviä vinkkejä, että miten sä pystyt luonnollisesti parantamaan sun nukahtamista ja nukkumista, niin kirjoita ihmeessä kommentteihin niitä sun vinkkejä. Ja kirjoita myös kommentteihin, että kärsikö sä itse tällaisesta vaivasta kuin unettomuus. Mä lueskelin viime yönä, kun en tosiaan nukkunut, niin olisiko ollut puolet suomalaisista aikuisista kärsii unettomuudesta. Ainakin silloin tällöin. Tämä video oli nyt tässä. Kiitos kun sä katsoit tämän. Pistä peukkua ylöspäin, jos unettomuus on susta aika ikävää. Me nähdään seuraavan videon parissa. Se on moi.